Tervehdys kaikille ihmisille. Minä olen Kappi ja täällä on ihmisiä muitakin. Oho, mulla oli peli slow motionilla. Elikkä Mr. Kaumi tässä näin ja Kapin kanssa pelattiin tässä joku sen aikaa sitten Domination Junglessa ja upattiin tää siis, koska molemmat oli tässä ja tämä meni yllättävän hyvin noiden pisteiden. Ja molemmat kautta. Oli samalla puolella, haa. Niin, eihän Kappi olisi pärjännyt yhtään, jos mä olisin ollut eri puolella siis. Anteeksi. Se olisi ollut niinku ihan selvä homma. Mä en tiedä, miksi mä pyysin anteeksi. Niin. Mä en anteeksi kuitenkin. Mä oon niin hyvä, että kannattaa niinku pyydellä anteeksi valmiiksi. Jep. Elikkä te näette ainoastaan tässä Kapin ruutua, vaikka mäkin tässä oli mukana. Kapilla oli sen verran paremmat statsit, mulla oli jotain 23. Ja hienosti mä sillä chopperilla ja niillä muilla jutuilla vetelinkin, että joo. Mielenkiintoinen ruutu mullahan on. Kai se nyt mielenkiintoisempi on, kun Kaumiit istu vaan puskassa venaamassa, että mun chopperit ja muut loppuu. Joo, niin mä tein itse asiassa. Mulla on tässä yhdessä vaiheessa, mä katon nyt omaa ruutua, niin tiedätte tuon punaiset viivat ja mustat viivat, niin mulla on tuossa puolipätkää täysin mustaa. Mä olin ilmeisesti just niin istumassa puskassa, niin kuin sä sanoit. Jep. Joo, ja sanottiin, joo, kyllä me kai sanottiin, että tää oli ihan hyvä loppuskore, oli niinku overall domineistuskore. Joo, ne ei enää yhtään saa lippuja tuossa noin, että siksi tää on vaan 6 minuutin pätkeä, siksi ei nopeutettu chopperia ollenkaan, että saadaan vähän puhuakin. Niin, ja jos tää nyt menee pitempään, niin onhan mulla tuolla noita gameplaytä. Niin. Ja tai joka tapauksessa. Me ollaan nyt tässä kuumeisesti yritetty miettiä, että mistä me puhuttais, mutta me ei oikein saatu päätökseen, niin täällä me nyt sitten puhutaan vaan mitä ikinä mieleen tulee, ettei siinä mitään. No niin. Mutta joo, niin setti oli tänään. Niin kuin näette, että Galili Dualmageillä löytyy ja sitten on Flatjacketti, Sled of Handy ja Tactical Mask Prona. Ja niin, mikäs sulla oli joku Mulla oli samantyylistä famaa sillä. Jep, ja Tactical Mask Pro on ihan sika hyvä. Sä sitä jotakin tossa kehuit. Joo, mä kehuin sitä ja mä todellakin siis suosittelen sitä joka ikiselle ihmiselle. Koska jos te saatte sen prooksilla Novagasilla, mä täytyy myöntää, että pyysin kaveria auttamaan hankkimaan mulle ne 10 Novagaskille ja Public Roomissa, että vähän huijasin. Mutta jos saatte vaikka kaveria auttamaan teitä, jolloin päättäväisyyttä hankkia se, niin todellakin kannattaa. Mä vedin se ihan legit, että kyllä sen saa silläkin. Niin. Vettä vaan Dominationia ja heitätte B:lle sitä koko ajan, mutta kaikki, jotka juoksee B:lle, se on hyvä taktiikka. Joo, voi olla. Niin me niin kun mietittiin tuossa vähän tuota patchaamista PC:lle, kun miettikääpä tätä. PC:lle ei ole vieläkään tullut Last Stand-patchia, eikä sitä, että PSG, vai olikin sama patchi, että PSG on hyvä. Joo, se on sama. Okei, elikkä eikö aika niinku epäreilua? Me saadaan vieläkin kärsiä siitä, että L96 on ainoa sniperi ja siitä, että tulee koko ajan assisteja Last Standin takia. Ylipäätänsä Last Standin patchi saattaa olla semmonen, että Last Standia ei enää ole olemassa. Jep, ja mutta ainut mitä ne patches on se, että L96 sentään osuu johonkin, nimittäin tämän pelin alussahan se ei osunut mihinkään. Ei osunut joo. Ne halusivat jotenkin tehdä sitä realistista, että sun pitää tehdä 10 sekuntia ennen kuin sä voit ketään tappaa. Joo, ja nehän nyt pomputtelee sitä, vai en mä nyt tiedä miten se nyt on, mutta ne pomputtelee sitä koko ajan, että osuuko se silleen niinku kodinelosessa vai eikö osu silleen niinku kodinelosessa. Mä että kyllä mielelläni ottaisin kodinelosessa, sillä tuossakin nyt aloitin tekemään montagea tuossa just vähän aikaa sitten, ja mä voin sanoa, että nyt kun on ruvennut hakemaan sitä fragia sieltä sun täältä, niin voin sanoa, että se on ihan törkeä rasittavaa, kun on tulossa 4 killfeedia, joka ikinen ammus osuu close rangeilta, ja sit sä meet niinku 10 metrin päähän seuraavaa vihollista, niin sitten ei taas osu enää yhtään, että se on niinku ihan randomia, milloin se osuu ja milloin se ei osu. Jep, ja toi PSG hän on konsolilla vähän niinku Niin kuin sniperi, vähän niinku toi Barretti tai joku tämmönen PT Petri, mikä nyt onkaan tossa Vavissa. Ainoa vaan, niin, PSG:ssä niin on paljon vähemmän miehinä ääni, siinä on semmonen napaus, semmonen pim, joo. Kun tää Barretti oli oikein kuin semmonen bum, semmonen miehekäs räjähdys, aina kun saa osuus joku päähän, tuntuu niinku räjähti kuin meloni. No joo, mut silti, niin mikä niitten idea oli alun perin? Niinku, mä olin ihan innoissani, että jee, tulee joku uusi ase niinku Barrettin tilalle, siksi toiseksi niinku semi-auto snipuks, mikä tappaa yhdestä. Mutta nehän oli viisaita ja ei ihan alkuun pistänyt sitä semmoiseksi, niinku L96. Mutta
tämä nyt on, on tämä, mikä nyt on. Mutta lääständi höskät nyt alkaa kyllä vähän kerrassaan jo ärsyttää, että aina kun mä laitan jonkun lääständi, niin mä aina mietin, että niin, jos olisi se patchi, niin mä voisin sen tohon jättää. Tietenkin siinä on se, että se voidaan vielä kaiken lisäksi revivettää siitä, että... Niin. Tosin, onko se sillä, että joissain servoissa se on disablettu? No onhan se. No, ei sitä nyt silleen, ei sitä silleen niinku, että sä et pysty edes ottaa sitä, mutta siis tulee bänniä, jos se käyttää sitä. Tai siis mutta siis joskus tuntuu, että joissain servoissa ei voi revivaa ollenkaan. Vai onko se sitten tapauskohtaista? Mua ei oikeesti kiinnosta. Joo, eli kohta näytti sitten, että nyt ei kapille tule enää yhtään tappoja, koska mun shopperi tulee siitä. Juu, tälleen tänään. Niin. Aina ei voi voittaa, no ei. Meillä niin. Itseasiassa alkaa olla tää kommentaari aika lopussa. Jos me oltais aktiivisemmin, me laitettais mun shopper päälle, mutta en usko, että kukaan haluaa katsoa, kun mä rapeen shopperilla. Että... Meillä on tässä näin 30 sekuntia aikaa puhua. Mitä haluatko sanoa vielä jotain meidän rakastaville katsojille? Sanotaan, että kahtokaa toi meidän channeli tuosta. Mulla ei ole channelia, älkää katsoko mun channelia. Eiköhän tullut siinä ja okay. Kiitos ja nähdään. Joo, moro.